niin, Gemkiho on taas toimistolla joku sen ajan tauon jälkeen ja joo, ei mitään. Meillä on kausi noin neljänneksen runkosarjan osalta, tai vähän päälle neljänneksen runkosarjan osalta jo edennyt ja jälleen kerran ollaan divisioonan kärkitaistelussa. Kertooko se sitten meidän tasosta vai tästä meidän divisioonan? No se on helppo tietysti katsoa, kun katsotaan noin konferenssit yhtään, miten me ollaan taas täällä konferenssitasolla suoritettu. Tuossa piste Islandersia ollaan perässä tällä hetkellä. Jos mennään tuonne konferenssitasolle, niin nähdään, että me ollaan kolmosena konferenssissa ja koko liigan osalta viidentenä tossa noin. Eli ihan koko liigatasollakin niin varsin kova joukkue olla ja Robby Fabbri johtaa meidän sisäistä pistepörssiä. Ja toi Hooli nyt totta kai puhuttaa, koska kaveri on selkeästi meidän niin kuin ykköspelaaja. Ja tavallaan, no okei, joo, sen potentiaalikin on pudonnut jo top 6. Vielä ei ole kai alkanut toi kokonaisuuden putoaminen tosta. Mutta toi Hoolihan tossa nyt on niin sanotusti ollut lähtölistalla. Ja meillähän oli vähän niin kuin projekti saada Hoolille menestystä aikaa ja kyllä meidän nyt ehkä täytyy tässä kohtaa tunnustaa se, että vaikka me ollaan liigatasolla varsin kova joukkue, niin en mä nyt oikein jaksa uskoa, että meillä tällä porukalla tänäkään vuonna riittää pudotuspeleissä mitenkään niin kuin päätyyn asti, koska eihän me oikeastaan muututtu viime kaudesta juuri yhtään. Totta kai täällä on pari uutta nimeä tuli mukaan ihan sitten ton luonnollisen kehittymisen kautta. Mutta me voitais lähteä, mä kävin tossa vähän skauttailemassa mahdollisia paikkoja tolle Taylor Hallille ja yksi varsin mielenkiintoinen vaihtoehto sieltä löytyi. Lähdetään menemään, se olisi kaikin puolin hyvä ratkaisu, koska tää joukkue löytyy tuolta läntisestä konferenssista, niin se ei niin sanotusti ole meidän riesana ennen kuin sitten mahdollisesti pudotuspeleissä. Ja mahdollisimman vähän pelataan sitten runkosarjassakin niitä vastaan ja hypätään tonne Arizonaan, joka on rämpinyt kyllä pitkään varsinaisessa suossa, mutta nyt on saanut nostettua itsensä varsin hyvälle tasolle ja oikeastaan syy siihen löytyy heti tästä, eli kolme kärkijätkää, tai no ei nyt ihan kärkijätkiä kaikki ole, mutta siis kovia jätkiä löytyy joukkueesta, mutta siellä on kolme sentteriä, jolla kaikilla on eliittipotentiaali, vaihtoarvo on pilvissä, eli tarkoittaa sitä, että kaikilla varmasti on oikeasti potentiaalia aika kovaa. Ja täällä on lähinnä nyt tää Veliino, joka on muistaakseni, eikös tää olisi niin kuin toisen vuoden niitä prospekteja, muistelisin näin. Vaan menikö peräti kolme? Muistaakseni toisen vuoden, eli kun aloittaa franchise bonin, niin toisen vuoden prospekteja. Ja sitten on Lawson, joka on pari vuotta nuorempi kaveri. Ja tästä tekee mielenkiintoisen sen, että niin kuin nähdään, niin Arizonan palkkakatto on aika tiukilla. Siellä on 120 tonnia tuohon palkkakattoon, ja kun katsotaan täällä, niin tämä Veliino syö aikamoisen osan Arizonan palkkaa, 10,3 miljoonaa, toki vaan 2 vuotta. Mutta kun katsotaan tätä porukkaa, joka täällä on, okei, siellä on Dumba, siellä on Stone, jolla sopimus päättymässä, siellä on Truman sopimus päättymässä, McInnesin sopimus päättymässä, se ei nyt enää niin iso sopimus ole, mutta kun katsotaan, niin täällä on aika kalliita sopimuksia Arizona tehnyt, ja tää on nyt varmaan seurausta siitä, koska ne rämpii niin nämä alkuvuosina, niin ne tekee siellä vapailla markkinoilla, niin ne tekee järjettömiä sopimuksia, jotka nyt sitten, toki täällä on vielä muutama näitä niiden omia pelaajia, joilla niilläkin alkaa ole kuitenkin jo useamman miljoonan sopimuksia. Kraus ja Domi tästä nyt sattuu lähinnä silmään, mutta niin kuin näkyy, niin aika lailla täällä on Truba taidettiin, vaihdettiinko me Truba tänne. Ei kun Truba on tullut kyllä jotain muuta kautta, emme Trubaa Arizonaan muistaakseni vaihdettu. Mutta täällä on Gardineria, täällä on no Stone tullut totta kai, Dumba. Mutta sitten on tietysti Ekman Larssoni, ja Ekman Larssonillakin itse asiassa aika lailla pienennäköinen sopimus, kun rupetaan kattelemaan tässä. Mutta
koska meillä on kuitenkin palkkakatossa, niin meillä on se 8 miljoonaa tilanne, niin mä luulen, että me voitais lähteä ihan härskisti ottaa pieni riski tämän Velinon sopimuksenkin kanssa. Eihän tämä nyt ole kuin 2 vuotta tässä enää. Meillä ei hirveästi mitään ruukisopimuksia semmoisilla pelaajilla ole, jolla saattais sopimukset nousta. Käydään nyt vielä tarkistamassa tässä nopeasti se tilanne. Siellä on Stroomi, 4,5 miljoonaa jo nytte. No Ristolainen joo, sillä saattaa nousta, mutta ei ehkä mikään multimiljoona sopimus ole, koska 83 overaa tässä vaiheessa, niin olisiko 2,5-3 miljoonaa varmasti Ristolaisen sopimus. Jacobsilla on jo 3,5, Kesselsillä 3, vähän vajaa. No sitten on näitä rekisiä ja kumppaneita, jotka alkaa sitten olemaan niin sanottua. No joo, toi Plehanovi saattaa jonkun pari miljoonan sopparin tuolta saada. Mutta mä luulen, että me voitaisiin ottaa kyllä pieni riski. Ei tämä nyt mikään järjetön riski ole, koska me lähdetään Taylor Hallia sinne kuitenkin tarjoamaan. Mutta me saadaan Velinolla, joka oliko tämä nyt 24-vuotias, 23-vuotias kaveri, on kehittynyt jo pitkälle päälle 90. Ja mä luulen, että tämä kaveri saattaisi nostaa New Jersey Devilsin pelin täysin uusiin huomiinsa. Ja tämä tosissaan tarkoittaa sitä, että se projekti Taylor Hallille menestystä siirtyy nyt sitten Arizona harteille, eli koitetaan saada Hallille menestystä treidaamalla se Arizonaan, jossa kuitenkin on ehkä vähän enemmän potentiaalia voittaa mestaruus tänä vuonna, ja mä uskon, että toi Taylor Hall voi olla itse asiassa aika kovakin lisä tonne Arizonaan. Se, että miten me saadaan menettää läpi, no okei, joo, Hallilla on vielä ihan hyvä toi vaihtoarvo, ja se on vihreä pelaaja. Toki, kun toi ei ole punainen pelaaja, niin tollekin vähän toi vaihtoarvo nousee. Eli tuskin tulee menee päittää läpi, mutta kokeillaan ihan piruttaen, ei olisi lainkaan huono vaihto. Arvo on liian pieni, ei kuitenkaan tyrmännyt täysin, ei kuitenkaan niin kuin suorastaan haistattanut meille pitkiä tossa, joten meillä on kyllä tässä on chanssiä. Ja tosta, kun me lyödään heti tuo Lou Green, toki Lou Greenilla on 4 miljoonaa sopimus, mä luulen, että se ei tule menee läpi missään tapauksessa. Onko meillä täällä jotain halpaa sopparia? Ei niinkään oikein ole sellaisia halpoja sopimuksia, varsinkaan olla vihreällä tarjota. No sieltä löytyy sitten jo kaveri, siellä olisi toi Plehanovi just nimenomaan. Vaikka Plehanoviakin povattiin tuossa jo vähän, että se saattaisi tuonne NHL:n puolelle tänä vuonna, ei vielä ihan riittänyt, mutta olisiko Plehanovista meille kuitenkaan sitten niin hirveästi. Meillä on noita pakkejakin niin paljon täällä joukkueessa jo tässä kohtaa. Toisaalta meiltä kyllä puuttuu semmoiset ihan niinku kärkipakit. Onhan meillä toi Goodbranson vielä tuossa hetken aikaa, mutta ei siitäkään, no joo, kyllähän sillä nyt vuosia on jäljellä, ei siinä mitään, mutta jossain vaiheessa senkin lähtöä ruvetaan huutamaan. Tietysti meillä olisi toi Moore tuossa 4 miljoonaa, tämä pitäisi vaihtaa asappina, mutta mä luulen, että me Mooren kanssa odotetaan tuohon kesään ja vaikka varaustilaisuuteen, että me toi Moore vaihdetaan pois, se on ehkä se kiireellisempi näistä, mutta tämä Velino, Taylor Hall, treidi tullaan ajaa nyt läpi tässä kohtaa, ja onko meillä täällä mitään muuta, mitä me voitaisiin tarjota. Suttonillakin on niin pirun iso sopimus, Tjutjerinilla, no Tjutjeriniä me voitaisiin tarjota sinne, ei se, no nostaa, saattaa sen jonkun verran nostaa, eikä tuo sopimuskaan ole niin hirveä tonne, plus sitten se, että eihän tämä kaveri nyt tule menee varmasti juuri mihinkään, joten tarjotaan sitä tuohon ja katsotaan, mitä Arizona sanoo, ja mua melkein hävettää nyt. Tää meni näin läpi. Oi, hyvänen aika. Arizona. No, tietysti taisalta kun ajattelee, niin niillä on kuitenkin 2 eliittipotentiaalia. Sentteri, toinen on jo 90 overalla ja toinen on melkein 90 overalla. Plus, että ne ehkä kaipas sinne tuommoista niinku selkeätä tähtiwingeriä, tähtilaituria. Niin ehkä tää sitten oli Arizonakin kannalta varsin hyvä kauppa. Plus, että ne sai yhden nuoren puolustajan sinne lisää, tai nuorehkon puolustajan, 25-vuotias kaveri jo kyseessä, jolla on varsin edullinen sopimus, niitäkään ei tuolla Arizonassa varmasti ihan hirveästi liikaa ole, mutta tämä meni nyt yllättävän kivuttomasti, täytyy sanoa läpi, ja nyt mä luulen, että me lähdetään tosta vapautetaan toi Pavel Chaka noista
sentteritehtävistä ja nostetaan toi Joe Veleno tonne ykkösen sentteriksi totta kai. Näin, ja sitten pitäisikö, no ehkä me nostetaan toi Fabri tonne ykkösen laitaa, koska se nyt johtaa kuitenkin tätä meidän pistepörssiä. Pavel Chaka tonne kakkosen laitaan, siirretään se sinne, noin, ja sitten haetaan se Fabri tohon, koska porukka on nyt niin monta kertaa sanonut, että Fabrilla on potentiaalia tehdä paljon pisteitä, ja täytyy sanoa, että nyt ei jää ainakaan ketjukavereista sitten tällä kertaa kiinni, jos ei Fabri pisteitä tee, ja tässä kohtaa voitais läpätä kaverin pisteet tosta noin, eli 8 plus 14, ja sitten kun mä katson nopeasti, että paljon se on pelannut pelejä, niin saadaan vähän laskettua piste per peli keskiarvo 23 peliä pelattuna, niin katsotaan vähän, miten toi Fabrin pistekeskiarvo, no melkein piste per peli tahdissa vähän alle, ihan muutaman marginaalin verran alle piste per peli tahdissa kaveri on. Ja sitten katsotaan, että joku McLeod ykkösen sentterinä, ykkös ylivoima sentterinä, kamaan, älä nyt viitti. Kyllä, nyt haetaan täältä ja no tietysti me voidaan se McLeod heittää nyt sitten tonne noin ylivoimaa, ei siinä mitään. Niin kuin huomaatte, niin toi Zach Werenski nyt on tuolla ylivoimassa, sen tein tuossa jo ennen kuin aloitin nauhoittamaan, se oli ihan hyvä haku sinällään, siellä oli aika kädetön pakki toi se taisi olla Moore just nimenomaan tuolla ylivoimassa, niin sehän kävi toi Werenski siihen tilalle varsin mainiosti. Seversonin nostin tuohon ykköspakkipariin ylivoimalla ja Werenski sitten tuonne täyttämään tuon Seversonin jättämän paikan. Mutta jännä nähdä toi Velinon panos. Otetaan nyt senkin pisteet tosta, eli 6 plus 8. Ja pelejä on 22, eli aika pahasti on perässä, ja tiedä sitten missä kentässä se on tuolla Arizonassa pelannut, mutta nyt pääsee kyllä nostamaan joukkuetta jonkunnäköisestä suosta. Ja täällä on sitten AHL:ssä totta kai vähän puutteita. Katsotaan täältä, tossa olisi. Hetkinen, mihin tää nyt meni? No niin, sitähän minäkin. Ei, mitä se nyt tekee? Tää meni nyt ihan sekaisin. Tää flippasi ihan täysin. Muistaakseni toi Carlson oli meidän jäljellä olevista puolustajista parhaalla potentiaalilla. Keskitason top 6, niin se on ihan hyvä. Tietysti Bisonetti on vähän parempi, niin nostetaan se tonne kakkospakkipariin. Muuten saa olla sitten samat, mutta hei! Mielenkiintoinen vaihto, ja täytyy sanoa, että yleensä nämä tämmöiset tähtipelaajien vaihdot on ollut melkoista hinkkaamista, mutta tietysti nyt kun meillä oli antaa tähtipelaaja takaisin, niin varsin helppo, ja kyllä niin kuin uskon, että myös Arizona tästä jonkun verran hyötyy. Katsotaan, missä kohtaa Arizona muuten painelee. Tuolla äskehän se varmaan olisi näkynyt, mutta kun ei tullut kattoneeksi kaikessa tohinassa. Arizona, no ei Arizonalla nyt ihan hirveä vahvasti sit kuitenkaan. Katsotaan toi läntinen konferenssi, se pelkästään nähdään suoraan. Arizona on siellä kasina, eli niin kyllä sielläkin varmaan pikkusen tehtyjen maalien keskiarvo 1.9, eli ei todellakaan ole mennyt putkeen. Mutta toivottavasti toi Taylor Hallin nyt sitten saa myös Arizonaa vähän nostettua tuolla totta puhuen. Hooli varmasti oli vähän yksin täällä tietysti, kun ei oikein tarjontaa ollut, niin turhan paljon oli sitten vastuuta. Mut hei, nyt lähdetään menemään. Tää oli nyt todella mielenkiintoinen, ja nyt sitten jännitetään, että toivottavasti tää on myös meidän osalta hyvä vaihto. Käydään vielä nopsaa katsomassa noin meidän areenan hommat. Siellä on joukkojen myymälä 20, se täytyy korjata nyt ihan ehdottomasti taas. Pitäisikö se päivittää nyt saman tien kerta? Se on tossa nyt kuitenkin omistajan tavoitteena. Parkkipaikka 42, se voi ottaa vielä hetken aikaa. Muuten on hyvän näköistä settiä. Mutta ei mitään siitä, ensimmäinen puolikas kuukausi ja
ja tota, saadaan sieltä 20 tonnia, pistetään se omaan fikkaan. Ja tuota, joo. Ja nyt sit vaan paljon voittoja, niin jää hyvä fiilis tosta vaihdosta. Ei ainakaan nyt tappiolla aloiteta kykyjen etsintä vielä pitkittää tätä jännitystä. Mitähän me on täällä scoutautunut? No tietysti hyökkääjää nyt meidän ei tarvi silleen scoutata, koska meillä on... Mitä me on scoutattu? Mä en edes muista, mitä me on scoutattu. Voitais kohta katsoa tuolla. 7-1 takkiin heti kärkeen, eli ei se nyt ihan parhaalla mahdollisella tavalla alkanut. Palataan kuitenkin voittojen tielle loistavasti Islandersia vastaan, joka on meidän kilpakumppani divisiona sisällä. Toinen tappio tulee St. Louisia vastaan heti perään siihen, eli vähän nyt ailahtelevasti. Carolina 4-1 voitto, onko sitten pientä hakemista vielä vähän pukukoppikemia hukassa. Nyt ollaan saatiin jo toinen voitto putkeen. Chicago, Boston seuraavana 5-0 tappiin, Bostonilta 3-1 tappiin, eli ailahtelee nyt jonkun verran tämä peli aika lailla tasannut, itse asiassa vähän taisi jopa jäädä miinuksen puolelle tämä tai alle puoleen tämä meidän rekordi tästä ensimmäisestä puolesta kuukaudesta, mutta ei masennuta, siellä fanien tyytyväisyys nyt sitä koetellaan jostain syystä, siellä on hetkinen, mikä siellä on muka pudonnut, niin tyytyväisyysjoukkojen myymälään, no mutta se on korjauksessa, eli ei anna sen haitata hirveästi. Korjataan toi parkkipaikka tossa ennen kuin se nyt ihan on kuitenkaan retuperällä, tostakin tulee jo huomautuksia tosta kipsasta, mutta se pärjää vielä hetken aikaa, korjataan parkkis, sillä varmasti pärjätään pitkälle loppukauteen tuolla korjauksella, mutta tuota, joo, ei nyt lähdetä sen enempää, annetaan pojille aikaa hakea ne oma juttu tossa. Katsotaan nyt maltilla tää ensimmäinen kuukausi ja sitten ruvetaan pohtimaan, jos vielä jatkuu toi ailahteleva peli, tappiovoittoinen peli, niin täytyy sitten totta kai arvioida vähän noita kenttiä uudestaan. No niin, totta kai päivystyspuheluita tulee taas, kun päivystysviikko menossa. Mutta mites tää nyt meni? Me aloitettiin voitolla, sitten tappio Torontolle, voitto Bostonista, voitto Pittsburghista, voitto Minnesotasta, tappio Winnipegille. Eli kyllä se nyt ehkä nippa nappa kääntyi sitten taas tämäkin niin sanotusti sinne 50 paremmalle puolelle. Mutta paha vieläkään oikein sanoo juuta taikka jaata tästä näin. Mutta käydään vilkaisemassa vähän, miten pojat on pisteitä painanut ja lähinnä se, että onko Fabri kyennyt pitämään sen kärkipaikkansa tuolla. Onhan se kyennyt, mutta vaan onko pitänyt piste per peli tahdin. Aika pahasti nyt pudonnut jälkeen. Velin on kuitenkin nostanut vähän omaa tasoaan ehkä tässä kohtaa. Silloin oli se 14 pistettä 22 peliin. Nyt on 27 pistettä 35 peliin. No joo, okei. Okay. Strom 23, Eilers 22. Chakaa nyt ehkä sit kuitenkin kokeilla siinä ykköskentässä ja Fabri tossa kakkosessa. Jotenkin taas tuntuu, että tuo kakkoskenttä sopii nyt sitten Fabrille vähän paremmin ja ehkä me saadaan Fabrista pikkusen enemmän tuo kakkosessa irti. Kokeillaan vähän, miten se puoli toimisi. Tietysti nyt meillä on se taas tilanne, että meiltä puuttuu semmoinen selkeä ykköskentän maalin tekijä, mitään Eilersiltä ja Velinolta pois ottamatta, mutta totta kai jotain täytyy antaa, jotta jotain voi saada. Mutta mä luulen, että tällä ihan huippusentterillä on niinku helpompi lähteä rakentamaan joukkuetta kuin sillä yhdellä sniperilla, koska kyllähän tuommoinen keskushyökkäjä, joka on taitava, niin kyllähän se ehkä jopa monipuolisempi on kuin semmoinen, no ikävä sanoa, mutta yksipuolinen sniperi tuolla laidassa. Mut joo, ollaan kuitenkin yhä edelleen divisiona kakkosena, toki vaan pisteen Columbusta edellä, mutta toisaalta Columbus mun mielestä roikkui jo silloin jakson alussa, niin aika lailla tossa meidän tuntumassa, joten ei huolestuta sen suhteen. Ja tosissaan, niin kuin sanottu, niin pudotuspeleihin nyt tässä ensimmäisenä tähdätään, oli sitten sijoitus loppupeleissä mitä hyvänsä, mutta
Joo, tehdyt maalit nyt on pikkusen vähän verrattuna näihin muihin kärkijoukkueisiin. Ja no päästetyt maalit on sit taas varsin hyvällä tasolla noin niinku divisioonan sisällä, ja sehän tässä nyt on ehkä se ensisijainen tavoite olla divisioonassa hyvillä sijoituksilla. Itäisessä konferenssissa ollaan yhä edelleen tuolla kärkisijoilla, sieltä on tullut nyt sitten, onko tullut Buffalo nyt sitten vielä ohi, eikö me oltu kolmantena tässä konferenssitasolla, en muista nyt ihan tarkkaan, mutta joka tapauksessa. Mutta joo, ihan hyvissä asetelmissa ollaan kuitenkin vielä vaikka vähän peli ajattelee, totta kai kun iso nimi lähtee, niin se aikana pikkusen ehkä saattaa sitten turbulenssia joukkueen sisällä aiheuttaa, mutta Pukukopikemia 85, onko se sitten noususuhdanteinen, en ole huomannut sitä vilkasta, mutta toivotaan ainakin, että näin on. Sieltä on tulossa nyt ehkä vähän heikompaa joukkuetta sitten vastaan, mitäs meillä näyttää nää. Luulen, että me voidaan noi aitiot korjata tässä kohtaa, niin saadaan niin sanotusti kravattiporukka tyytyväiseksi. Ja näin. No sieltä on tulossa, no joo, toi Colorado on ihan kova. Sitten päästään heti haastaa Arizonaa. Sieltä on tulossa Detroit vähän heikompaa joukkuetta. Capitalsille ei mene ihan niin lujaa. Dallasia. No Toronto tietysti vetää tätä omaa juttua, mitä se on tehnyt jo jonkun aikaa. Mutta nyt pitäs selkeästi alkaa sitten voittamaan näitä pelejä. Ja mielenkiintoista nähdä toi Chaka Fabri-asetelma, että onko se nyt sitten se avain oli niiden paikka vaihtaa. Ja muistetaan kuitenkin, että meillä on niitä puolustajia siellä niin sanotusti reservissä, jolla me pystytään sitten alkaa kattelemaan sitä sniperia tuonne meidän ykköskenttään. Totta kai se tulee olemaan sitten vähän haastavampi vaihto tehdä, mutta mikäs tää Masoni täällä nyt on? Mikäs tää Mason? Mason kaveri on 6,8 miljoonaa. Devils tarjoaa meille ykköshetkinen. Onko tää peli nyt sainannut meille? Eikö se ne tarjoaa Masoni? Niin, aivan. No niin, otetaan taas silmä käteen. Niin, tuo ikkunahan näyttää sen, että mitä ne saa aina. Okei, no niin. Sen takia se näytti niin oudolta. Mä ajattelin, että onpas huono vaihto. Mitä se botti noin huonoa vaihtoa tarjoamaan? Mutta sitten toi Masoni alkoi vähän epäilyttämään. Mutta joo, palataan nyt aiheeseen, eli Coloradolle, Arizonalle hävitään, Detroitista otetaan ensimmäisestä pelistä voitto, ja pitäisi selkeästi ottaa toisestakin voitto. Capitals voitetaan, niin kuin ehkä pitikin tässä kohtaa, ja sitten tulee kova tason mittaus Torontoon vastaan, kykyjen itseä jälleen kerran tässä kliimaksi hetkellä tulee huutelee tuohon noita ohjeita. Joo, heitetään sinne nyt puolustajia skauttaamaan tällä kertaa. Ja nyt sitten Torontosta ja otetaan ja ollaan komeissa 4 ottelun voittoputkessa. Eli alkaako nyt homma toimimaan? Tuo pukukoppi kemia nyt ei ole hirveästi tosta muuttunut, mutta peli kulkee, joten se otetaan nyt sitten ykköshommana tässä kohtaa. Ja ehkä tuo pukukoppi kemiakin sitten alkaa pikkuhiljaa seuraamaan, kun menestystä toivottavasti nyt sitten saadaan. Dallas katkaisee meidän nyt 4 ottelun voittoputken, 5-1 tappio tulee sieltä. Aika rumia lukemia taotaan taululle. Kings voittaa meidät 4-0. Palataan kuitenkin voittojen tielle 3-0 voitolla Rangersiin vastaan. Ja nyt voitaisiin loppukuukausi. No ei mennä, kun Carolina jättää meidät nollille. Sitten voitetaan Florida. Ja Pittsburgh sitten kuun viimeisenä matsina. Ja siitä voitaisiin päättää tammikuun nyt sitten komealla voitolla pingviinejä vastaan, jolla niilläkään ei ihan paras mahdollinen rekordi ole. Ja sieltä 5-2 voitto loistavasti. Ja nyt meillä taas alkaa pylppyrää palaa tuolla nelosessa jo. Kipsat on 54-56. Noi voi odottaa. Areenan vessat voi odottaa vielä hyvän tovin. Ei mikään hätä siellä. Alright. Fanit meillä vaan on vähän tyytymättömiä. Mä luulen, että tietysti, no okei, ottelupäivän liput. Eikä meillä nyt ole perhana jäänyt pudotuspelihinnat tänne. Kyllä on. Kyllä on. No niin. Menikö ne kaikki? Ei ne tainnut muuten kaikki vielä mennä. Ilman, koska se on fanit ollut vähän tyytymättömiä. Mä ajattelin, että se johtuu vaan tosta meidän
meidän tosta, mikä toi nyt oli? Toi myymälän kunnosta, mutta näköjään, no, kai siellä on, toivottavasti siellä nyt on joku käynyt katsoa matseja. Tietysti onhan toi rahallinen voitto tosta nyt aika huolestuttavasti huvennut tässä kohtaa, mutta nyt kun saatiin lipuhinnat kohilleen, niin josko sitten alkaisi halli täyttymään ja sitä kautta noin peliotteetkin joukkueella muuttumaan, mutta hyvinhän tämä on tietysti tyhjälle hallillekin pelattu. Voitolla aloitetaan, mutta sitten hävitään lähes yhtä selkeä, jopa selkeämmin lukemin. Paljon tulee niin kuin nollapelejä suuntaan ja toiseen näissä ja selkeitä tommosia reiluja voittoja. No sitten tämän kun pääsen sanomasta, niin jatkoaika voitto Rangersista. Ollaan kuitenkin pari ottelu voittoputkessa. Canadiens tappio sieltä rankkareilla, mutta Colorado voitetaan jälleen kerran 2 pistettä sieltä. Tampa Baylle hävitään selkeillä lukemilla ja jatkoaika voitto sitten Islandersista. Pääasia, että voitetaan näitä oman, no okei, saadaan pisteitä näitä oman divisioona joukkueita vastaan. Ja Islanderskin on onnistuttu kampeamaan jo muutama otteeseen, ja taitaa jopa pisteet riittää. Ollaanko peräti, hetkinen, nyt matikka päällä, petä, ollaanko me pisteellä Islandersin edellä tällä hetkellä, ja toivottavasti ollaan divisioona kärjessä. No ei olla divisioona kärjessä, mutta ollaan pisteen edellä Islandersiin. Columbus on karannut 3 pistettä tonne divisioona kärkeen. Mutta ollaan siis onnistuttu pitämään oma paikkana. Ja Velino noussut pistepörssin kärkeen 47 pinnaa, 55 pelattu ottelu. Se on ihan hyvä tahti. Alkaa en nyt osaa tälleen näin nopeasti päässä laskea tuota pistekeskiarvoa, mutta noin niin kuin näkkisilmäkseltä vaikuttaisi vähän jopa siltä, että olisiko pikkusen jopa parantunut noista lähtökohdista. Fabri on kyllä nyt jäänyt sitä piste per peli tahdista, mutta on hyvässä tahdissa kuitenkin yhä edelleen. Mä luulen, että Fabri, no jopa hän tietysti sanoo, mutta olisiko Fabrin paikka kuitenkin nyt vielä siellä kakkoskentässä. Chaka on vasta meidän 6. hyökkäjä pisteessä, totta kai Kassels on vaan pisteen päässä. Mutta joo, toi Leon 15 pisteessä ja miinusta palaa. Pitäisikö Kasselsin ja McLeodin paikkaa vaihtaa, koska toi Kassels nyt takoo noita pisteitä, vaikka se on vähän vanhempi kaveri kuin toi McLeod, mutta tuskin toi McLeodikaan nyt hirveästi tosta on kehittymässä, eli tuskin sen potentiaalia tarvii tässä kohtaa miettiä. Pakitaan toi Kasselsin ostamalla se tuonne kakkoskenttää. Mistä toi Kassels sitten saa noita pisteitä? 8+8, 4+10. Eli Fabri ja Stromi vaan tekee niinku pisteet ton McLeodin ohi tässä kohtaa. No, ei se mitään, ehkä sitten Kassels heitetään tuonne kakkoseen. Siellä on nyt ainakin niinku pisteiden valossa vähän paremmat jätket kakkosessa. Ja toivotaan, että tää nyt sitten riittäisi nostamaan meidät tonne divisioona kärkeen. Se paikka, jota me on tässä nyt jahdattu puolisen vuotta. Niin saatas se tässä kohtaa napattua ja sopivasti tulee tuo vaihto ja takaraja päiväkin tossa, jos nyt yhtäkkiä joku hirveä floppaus tapahtuu, niin saadaan paniikkivaihto tehtyä, mutta ne nyt yleensä ei ole hirveän hyvin toiminut. Mutta nyt hyvällä rekordilla tämä loppunut tappiolla aloitetaan totta kai, kuinkas muuten, mutta palataan voittojen tielle. 2-1 voitto, revanssi Columbuksesta. Buffalolle hävitään, Florida hävitään 7-4, eli ei tuntunut nyt oikein muutokset toimivan tässä kohtaa. Carolina, sieltä otetaan kuitenkin voitto 4-1 ja kykenit sieltä taas kerran. Eikö me nyt laitettu se tarpeeksi sitten viikkoja tuohon äsken vai miten se näin nopeasti tuli takaisin? No, ei se väliä. Mutta pitäisikö meidän tässä kohtaa pikkusen, no nyt ne tarjoaa uudestaan Mutta ei me kyllä nyt tuohon tartuta, ei sitten niin millään. Mutta joo, koska tuo päivystyskeikka tuossa nyt oottelee, niin mä luulen, että tässä kohtaa voisi olla ihan hyvä tilanne pistää poikki. Puolisen tuntia ollaan saatu poltettua ihmisten päivästä. No joo, se nyt ei ole tässä se ykkösjuttu.
Mutta tuota, Islanders on noussut pisteen verran meidän edelle. Ollaan pudottu nyt sitten viimeiselle suoralle pudotuspelipaikalle. Velino johtaa meidän pistepörssiä yhä edelleen. Jatkaa kärjessä. Fabri kuitenkin tiukasti siinä perässä 6 pistettä. 6 pistettä ainoastaan eroa. Chaka pudonnut jo Boucherin taakse. Eli olisiko se sitten kuitenkin toi Fabri sinne ykkösen laidalle? Vai pitäisikö meidän jopa lähteä vähän harkitsemaan, että saataisiko me se jonkunnäköisellä vaihdolla tonne ykköseen jonkunnäköistä maalintekovoimaa? Hankittua. Käydään nopeasti noi joukkueet tosta läpi. Tosi nopeasti. Tuolla ei ole ketään. Siellä ei oikein ketään. Tietysti Arizonasta nyt ei ehkä tässä kohtaa ole kauhean järkevää lähteä vaihtoja hakemaan. Mitäkään nyt hirveästi. Tuo Palaputsi nyt voisi olla 87 overall. Siinä on ihan hyvä maalintekotaito. Se on tehnyt hyvin pisteitä, mutta... No, lähdetään nyt ehkä siltä kannalta. Mä katson sitten tavallaan omalla ajallani noita vaihtoja tossa, mahdollisia vaihdokkeja. Mutta lähdetään nyt siitä, että tarviiks meidän nyt lähteä hakemaan sitä sniperia tässä kohtaa. Itse asiassa voitais katsoa vähän tarkemmin noita meidän pisteitä ja tilastoja. Muutenkin kuin vaan kärkikolmikon, kärkinelikon, kuusikon osalta. Eli pisteiden valossa tosissaan homma näyttää tältä, ja siellä on oikeastaan ne jätkät kärjessä, jotka siellä pitääkin vähän niin kuin olla, ja muutama ehkä vähän yllätysnimikin sinne mahtuu. Boucheri tuota meidän nelosesta yhä edelleen jaksaa noita pisteitä takoo. Plus-minus tilastojen osalta Verenski, Rasmussen, McLeod ja Ristolainen, Kässelski ehkä menee vielä, mutta Kässelisille annetaan anteeksi, koska se on tehnyt noin paljon pisteitä. Ristolaisellakin 23 pistettä, itse asiassa yllättävän kovat sallot ruukipuolustajalle, mutta vähän menee liikaa omiin. Verenski 17 ja 6, niin ei nyt ehkä ihan sitä, mitä me tarvitaan, ja 6 pistettä, niin ei ole kaveri oikein ydinvoimallakaan selkeästi onnistunut, ei ole maalia esimerkiksi tehnyt ylivoimalla, montako pistettä on tehnyt ylivoimalla, no ei varmasti monta, kuin 3 syöttöä ainoastaan. Rasmussenikin nyt hoitaa siellä kolmosessa omaa juttuunsa, tekee mitä tekee, siellä nyt olikin vähän semmoinen täyteen jätkä, mutta ei näytä nyt Rasmussenikaan oikein siltä, että olisi mihinkään varsinaisesti menossa. Aika selkeät epäonnistujat, täältä on helppo poimia tässä kohtaa. Sitten taas joku Seversoni, Fabri ja totta kai Boucheri tässä kohtaa ja sitten kumppanit, koko meidän neloskenttä, niin hyvää suorittamista, mutta Seversoni 14 pistettä plus 16, niin varmaa suorittamista. Kieltämättä. Sitten kurkataan noin maalivahdit, päästetyt maalit. Luukkosella 2.4, McCartilla 1.7, ja joku siellä muuten viime jaksoa heitti, että pitäisi joku kakkosmaalivahti Luukkosen kaveriksi hankkia. No, meillä on tämä McCarty, jolla on tuo eliittipotentiaali, niin en mä nyt oikein usko, että ehkä kaverilla on mennyt sitten vähän tämä meidän McCarty nyt sitten ohi, mutta tämän takia me nyt ei hankita sitä kakkosmaalivahtia, koska me ei tarvita sellaista Luukkosen kaveri kakkosmaalivahtia. Torjuntaprosentit Luukkosella 91.9, McCartilla 94.3, eli McCartilla oikeastaan niin kuin tuon potentiaalin mukaiset statsit. Luukkosella oikeastaan enemmän sitten tuommoiset oman tason näköiset statsit, mutta tietysti Luukkonenkin pystyisi vähän parempaan peliin. Mutta toisaalta meillä on nyt vähän ailahdellut tuo peli sitten muutenkin, niin ehkä siitäkään nyt ei välttämättä voi Luukkosta syyttää, mutta... Parantamisen varaa selkeästi on, kun me tiedetään, että Luukkonen pystyy parempaa. Mutta onks meillä ongelmaa? Ei meillä nyt oikeastaan ole, me ollaan 5 pistettä tosta Washingtonin villikorttipaikasta. Toinen villikortti on tuolla idän puolella. Olettaisin, että aika lailla tasapisteessä varmaan Capitalsin kanssa saattaisi olla, eli semmonen 5 pistettä uskoisin, että ollaan 5 pisteen turvin, ollaan pudotuspelipaikassa nyt sitten kiinni.
Ja tota noin, niin. Kyllähän niitä voittoja sieltä tietysti ihan tasaiseen tahtiin tulee. Tietysti kun muutama niistä tappioista saatais käännettyä taas edes sinne tota noin, niin pisteen tappioksi, niin olisi aina vaan parempi, mutta tota noin, niin aika semmoisia selkeitä tappioita tulee, mutta toki tulee niitä selkeitä voittoja, että hirveästi heilahtelee tää peli suuntaan ja toiseen, mutta tuota, tosissaan se kysymys, toistan sen vielä kerran, onko meillä ongelmaa, jos meillä on ongelma, niin mistä se ongelma löytyy, onko se siinä maalinteossa se ongelma, kun siellä kuitenkin tulee niitä semmosia 5-6 maalin voittoja aina siellä täällä, että tota noin, niin ei se nyt ehkä siinä ole kiinni, että tasaisuutta, sitä kai me tarvitaan enemmän, mutta mistä sitä saadaan, sen kun joku keksii tonne kommentti, jos jo heittää, niin hatunnosto sinne. Me nähdään myöhemmin. Moi!